Vähän niin kuin nolottaa tämä koko homma, koska nyt on tullut niin paljon meemejä kaikkialta somesta, että kaikilla on nykyään podcasti. ja ne on tosi huonoja. Ja sitten on olemassa vielä semmoinen niin kuin Instagram-tili, mikä oikein kerää, tiedätkö, huonoja podcasteja. Ja on tosi huonoja sitaatteja sieltä. Niin... Päästäänkö kirjoihin? niin, katsotaan päästäänkö kirjoihin. Mutta hei kaikki, tervetuloa. Onnittelut erinomaisesta valinnasta kuunnella meikäläisen ja Sallan jorinoita tänään. Ja mulla on suuri ilo ja kunnia esitellä mun kollega Salla Westerstrand. Salla on tekoälyasiantuntija ja me jutellaan tänään siitä, että miltä meidän tulevaisuus näyttää tekoälyn maailmassa ja tarkemmin siitä, että miltä demokratian tulevaisuus voisi näyttää tekoälyn aikakaudella. Haluatko kertoa vähän itsestäsi? No joo, kiitos. Tervetuloa minunkin puolestani kuuntelemaan jutteluita. Kiva kun pyysit mukaan juttelemaan tekoälystä ja sen tulevaisuudesta ja meidän tulevaisuudesta, yhteiskunnan, demokratian tulevaisuudesta. Mä oon tosiaan teknologia-eetikko, näin niin kuin yleiseltä ammatiltani, ehkä se on se ammattinimike. Ja mitenköhän mä kuvailisin sitä tekemistä. No mä autan organisaatioita kehittämään tekoälyä eettisesti ja yhteiskunnallisesti kestävästi. Eli mä työskentelen Solitalla AI-designerina siellä tekoälyprojekteissa ja sitä kautta tuon sitä eettistä harkintaa mukaan niihin tekoälyprojekteihin ja etin sitä, että miten me voidaan tuottaa kestävää arvoa tekoälyllä. Että se kestää myös tämän hypen yli. Ja sitten mä oon Sustainers ryn, mikä on tämmöinen uusi järjestö, niin sen hallituksessa siellä edistetään kestävää digitalisaatiota eri kulmista, niin tuon sinne sitten just tätä etiikan ja yhteiskunnallisen kestävyyden näkökulmaa. Sitten vielä viimeistelen väitöskirjaa näistä tekoälyn eettisistä ja yhteiskunnallisista vaikutuksista. Eli yhdistyy tällainen monta erilaista osa-aluetta tässä teknologian etiikassa ja miten me voitaisiin luoda kestävämpää digitaalista yhteiskuntaa tästä eteenpäin. Joo, mä esitän sulle saman kysymyksen, mitä mä kuulen tosi usein, että no mut mitä sä niinku käytännössä teet, kun sä istut koneelle ja avaat läppäriin ja rupeat naputtelemaan, niin mitä se niinku sisältää? Joo, no silloin kun mä avaan läppärin, niin se on paljon tutkimusta. Se on se yksi osa-alue, se tutkimusosa-alue lukee tutkimusta siitä, mitä me tällä hetkellä tiedetään tekoälyn vaikutuksista ja mihin erilaisiin viitekehyksiin me voidaan niitä vaikutuksia verrata. Esimerkiksi mä oon paljon katsonut oikeudenmukaisuuden näkökulmasta tekoälyä ja sitten nimenomaan yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta ja just siitä, että miten eri vaikka demokratian ideaaleihin, miten niiden näkökulmista tekoäly vaikuttaa siihen, että minkälainen yhteiskunta meille on tulossa. Mutta sitten tässä niin kun, ehkä se isoin osa mun arjen työstä muodostuu siitä, että mä autan eri organisaatioita tunnistaa niitä heidän tekoälyn käyttötapauksia. Että mun asiakkaiden kanssa tunnistaa, että no mistä he voisivat saada hyötyä tekoälylle. Onko heillä sellaisia käyttötapauksia, mitkä on eettisesti kestäviä ja mitkä on yhteiskunnallisesti kestäviä. Ja lähdetään kartoittamaan sieltä niitä mahdollisuuksia ja toisaalta sitten myös tekemään niitä riskiarviointeja ja miettimään, että mihin sinne tekoälyelinkaarelle se eettinen harkinta sopii ja mitkä on työkaluja välineitä, millä sitä eettistä harkintaa voidaan tehdä. Eli se on käytännössä mun työssä hyvin vahvasti semmoinen tekoälyn arvoluonnin mahdollistaja, se etiikka ja tekoälyhallinta. Joidenkin asiakkaiden kanssa muotoillaan myös niitä ihan prosesseja, käytäntöjä siihen tekoälyhallintaan, tätä kokonaista tekoälyhallintamallin rakentamista, että miten me sitten voidaan siellä oma organisaatioarjessa varmistua siitä, että niitä prosesseja ja käytäntöjä noudattamalla, niin me tuodaan sitä arvoa tekoälystä eettisesti ja kestävästi. Joo. Tosi monella varmaan tulee mieleen niin kuin tekoälyn uhista, varsinkin jos on Terminator-leffat katsonut, tämä Skynet-skenaario, että se on ikään kuin eksistentiaalinen uhka ihmiskunnalle. Sä sivusit siitä nopeasti sun jossain artikkelissa. Joo. Niin onko se eksistentiaalinen uhka sun mielestä? No se on tärkeä keskustelu. Se on myös keskustelu, joka jakaa aika paljon ihmisiä. Että joku niin kuin katsoo, että meillä on kohta älykkäitä koneita, jotka syöksee ihmiskunnan tuhoon. Että se ei ole niin kuin se skenaario. Mä näen, että siinä skenaariossa on paljon haasteita. Että siinä meidän artikkelissa nostaa just esiin
ne ongelmat, mitä liittyy tähän näkökulmaan, koska tämän hetken teorian valossa ei näytä siltä, että meillä voisi olla älykkäitä koneita, jotka pystyisi aiheuttamaan tällaisen eksistentiaalisen uhan. Että se on aika paljon näyttää siltä, että se motivaatio sille argumentille on se, että luodaan kuvaa tästä mahtavasta tajanomaisesta tekoälystä, jolla on yliinhimillisiä ominaisuuksia ja sillä myös saadaan sitten rahaa alalle. Ihan, koska sitten se argumentti on vähän se, että jotta me voidaan tehdä turvallista tekoälyä, niin siihen tarvitaan nyt sitten entistä enemmän sijoituksia. Et monesti se näyttää tämän meidän tutkimuksen perusteella siltä, että sitä argumenttia motivoi enemmän myös niin kuin bisnesintressit kuin sit se, että se olisi oikea uhka. Mutta sitten toisaalta niin kun taas yksittäisten ihmisten elämässä se voi olla tosikin iso tavallaan aiheuttaa eksistentiaalisen uhan. Että jos meillä on tekoälyjärjestelmiä, jotka syrjii vaikka heikossa asemassa olevia ihmisiä esimerkiksi etnisen taustan perusteella, niin silloin se voi jollekin sellaiselle ihmiselle olla se tekijä, joka evää heidän mahdollisuuden vaikka koulutukseen tai työpaikkaan tai sosiaalitukiin tai muihin vastaaviin. Et silloinhan se voi aiheuttaa sille ihmiselle tai perheelle ison eksistentiaalisen kriisin, että miten me nyt selvitään. Et se on niinku tavallaan se keskustelu, mihin itse näkee, että meidän pitäisi enemmänkin miettiä, että mitä on ne tämän hetken haasteet, miten se jo nyt vaikuttaa ihmisten elämään merkittävällä tavalla. Että se niinku kaukaiset science fiction skenaariot on ehkä sellaisia, mihin sekin on totta kai sellainen asia, mistä meidän pitää keskustella. Meidän ei kannata rajata mitään niinku kategorisesti ulos, mutta kyllä se meidän isoin fokus pitäisi olla siinä, mitä me jo nyt nähdään, että mitä vaikutuksia voi olla ennemmin kuin sit sillä, että mitä joku hypoteettinen, mikä hyvin epätodennäköiseltä näyttää, että olisi edes mahdollista, niin mitä ne sitten jossain kaukaisessa tulevaisuudessa voikaan olla ne haasteet. Joo, mustakin tuntuu, että mun on jotenkin tosi vaikea samaistua tällaiseen Skynet-skenaarioon. Mä taas itse niin samaistun tohon, että se voi väärinkäytettynä aiheuttaa niin kuin yksittäisille ihmisille tai ihmisjoukoille eksistentiaalisia haasteita. Esimerkkinä tuosta nopeasti juteltiin, kun tulit tähän huoneeseen, niin oli ajankohtaisena asiana tämä Pirkkalan koulupuukotus. Ja se tekijä oli ilmeisesti ChatGPT:llä laatinut sen suunnitelman. Ja mä jotenkin näen tuossa sellaiseen aseisiin rinnastettavan eettisen kysymyksen, että vaikka tavallaan se ampuma-ase itsessään ei ole hyvä tai paha, mutta väärissä käsissä se saattaa aiheuttaa paljon pahaa jälkeä. Mitä ajatuksia tämä herättää sussa? Joo, se on tosi mielenkiintoinen kysymys. Ja sitä paljon keskustellaan, että onko se nyt niin, että se on vain käyttäjien vastuulla. Että me voidaan tehdä minkälaista teknologian neutraalia ja sitten se on jokaisen yksilön vastuulla, että käytetäänkö sitä niin kuin hyvään vai pahaan. Mutta omasta näkökulmastani meillä on kuitenkin se laajempi niin kuin yhteiskunnallinen vastuu siitä, että mihin suuntaan me halutaan viedä, minkälaisia teknologioita me halutaan tuoda markkinoille, jotta ne vie meitä ihmiskuntana parempaan suuntaan. Et silleen totta kai yksilölläkin on vastuuta siitä, mitä ne tekee ja mihin ne käyttää teknologiaa, mutta kyllä meidän pitää myös niin kun katsoa laajemmin sitä, että ihan lainsäädännöllistä ohjausta, mutta sitten myös niin kun teknologian kehittävät organisaatiot, sielläkin pitäisi olla niin kun jaettu vastuu siitä, että minkälaista teknologiaa me tuodaan markkinoille ja miten me voidaan vaikuttaa siihen, että mihin sitä käytetään. Että nämä on moniulotteisia kysymyksiä, johon ei ole ihan sellaisia niin kuin yksiselitteisiä vastauksia, että nyt meidän pitäisi, tämä on nyt osoitus siitä, että ChatGPT pitäisi kieltää lailla tai muuta, että se on aika nopea. Toivottavasti ei, koska mä oon ihan konsulttina muuten ihan lidissä. Niin, se on aika nopea niin kuin johtopäätös, joka edistää niin kuin tätä dialogia siitä, että mihin me halutaan mennä. Joo. Et ehkä se on niin kuin paljon enemmän myös sitä, että miten sitä käyttöä, vaikka jos ajatellaan vaikka nuoria ihmisiä, kyllä kyseessä kuitenkin nuori ihminen, että miten se nuorten suhde vaikka teknologiaan muodostuu. Käytetäänkö sitä sellaisena niin kuin jotenkin oman elämän ohjaavana. Et siitäkin on nyt ollut mediassa keskustelua, että oliko siitä Altman oli todennut, että se on hienoa, että nuoretkin käyttää nykyään niin kuin kysyy elämänohjeita, että nojaa niin kuin elämänohjeissa on nyt ChatGPT:hen. Että onko se oikeastaan niin kuin hieno asia vai ennemminkin huolestuttava asia. Että miten me niin kuin ohjataan sitä, että missä ihmiset jakaa tai mikä on se ihmisten keskeinen niin kuin
kumppani, onko se muut ihmiset ja se niin kuin yhteisö vai onko se digitaalinen maailma ja ne digitaaliset työkalut. Että kyllä tämä on niin paljon moniulotteisempi kysymys kuin se, että käytetäänkö me teknologiaa hyvään vai pahaan. Joo. Mun yksi kollega heitti tosi hyvän argumentin mun mielestä tästä, että aina kun tulee uusi teknologia, esimerkiksi tekoäly tai auto, sanotaanko näin, niin yleensä kun se tulee markkinoille, niin meillä ei ole minkäännäköisiä rajoitteita sille. Jos jatketaan tuo autoesimerkkiä, että vaikka ei ollut mitään sääntöjä liittyen liikenteeseen, ei ollut mitään nopeusrajoituksia, ei ollut mitään pakkoa käyttää turvavyötä. Mutta hyvin äkkiä huomataan se, että tämä ei ole kovin kestävää, että jengi saa ajaa niin kovaa kuin vaan ikinä huvittaa. Ja sitten kun niitä sääntöjä lähdetään tekemään, niin aina löytyy niitä soraääniä siihen, että saakelin innovaation tuhoajat, että mitä te rajoitatte tällaista. Sitten autot ei kehity, mutta jos lähdetään nyt takaisinpäin miettimään, että pitäisikö meidän sallia täysin vapaa liikenne ja poistaa kaikki nopeusrajoitukset, varmaan kaikki sanoisivat, että ei todellakaan pidä. Mutta jälkiviisaus on kaikista helpointa viisautta, mä myönnän sen itse. Miten sä näet ton analogian siinä? Toimiiko tommonen? Joo, se on itse asiassa aika mielenkiintoinen analogia, koska se on myös usein, autoiten käytetään myös usein semmoisena esimerkkinä siitä, että kyllähän me voidaan ajaa autoa, vaikka me ei tiedetä just miten sen konepelin alla toimii. Että kyllähän me voidaan käyttää tekoälyä, vaikka me ihan tiedetä tarkkaan, mitä siellä tapahtuu. Että tarvitsi niiden mukaan olla niin läpinäkyviä, että eihän me niin kuin autoajaessakaan tiedetä tarkalleen, miten jokainen ei tiedä, miten moottori toimii ja mitä kaikkea siellä on meneillään. Mutta niin kuin näkee, mä itse esimerkiksi olen autoihmisiä sillä lailla, että osaisin yksityiskohtaisesti kertoa moottorin toiminnasta. Mutta silti meillä on just ne. Sitten siitä keskustelusta jää se, että ei meidän tarvitse ehkä tietää kaikkea ihan tarkalleen, mutta me saadaan ajaa autoa vaan, jos meillä on ajokortti, on ne nopeusrajoitukset. Että kyllähän meidän tekoälyskin pitää niinku tietää, miten sitä voi käyttää, miten sitä kannattaa käyttää. Ja tuossa ehkä niinku se analogia just siihen, että sääntely tulee perässä, niin meidän pitäisi ehkä ottaa enemmänkin opiksi siitä, että sääntely voi tulla myös pikkasen aikaisemmin kuin mitä se on ehkä tähän mennessä tullut. Ja totta kai se on vaikea tässä kohtaa, kun tulee uusia teknologioita, lainsäädännön on vaikea pysyä perässä ja meillä ei ole ideaaleja prosesseja siihen, että miten se dialogi vaikka lainsäätäjä ja teknologiayritysten välillä menee ja kansalaisten välillä, että se ei ole toki niin kuin huippuunsa viritetty prosessi tämä meidän lainsäädäntöprosessi. Mutta tutkitusti kuitenkin siitä on enemmän hyötyä. Se tukee myös bisnestä, jos lainsäädäntö tulee etupainotteisesti, eikä vasta sitten jälkikäteen. Et se auttaa meitä kuitenkin ohjaan sitä jo heti alusta asti sitä kehitystä siihen suuntaan, mihin me oikeasti niin haluttaisiin yhteiskuntana, että se menee. Et eihän se niin kuin, sääntely, ei sen pointti ole kuitenkaan niin kuin, heikentää innovaatiota tai vaikeuttaa tekemistä. Et totta kai se tuo jonkunnäköisiä rajoitteita, mutta kaikki tuo. Käytettävyys tuo rajoitteita, se mitä me halutaan tehdä tuo rajoitteita, teknologia tuo rajoitteita, että ei se niinku rajoite itsessään ole niinku semmoinen innovaation tappaja. Et esimerkiksi etiikasta sitä on myös tutkittu, että miten vaikka eettisyyden mukaan ottaminen tekoälyinnovaatioon vaikuttaa siihen innovaatiokyvykkyyteen ja se itse asiassa tuo enemmän ideoita siitä, miten tekoälyä voitaisiin käyttää monipuolisempia arvoideoita tekoälyn arvoluontiin ja vahvistaa sillä tavalla meidän kykyä kehittää niin kuin hyviä tekoälyjärjestelmiä. Että se on itse asiassa vaan niin kuin boostaa meidän innovaatioon. Että se on toki niin kuin, voi olla isoille teknologiayrityksille joskus semmoinen, että heidän voitot ei ehkä ole välttämättä aina maksimaaliset voitot linjassa sen tekoälylainsäädännön kanssa, mutta ei se silloin tarkoita, että se innovaatiota tappaa. Että kyllä ihmiset on aina pystynyt innovoimaan ohi esteiden ja löytämään niitä luovia ratkaisuja. Että enemmänkin se auttaa meitä niin kuin keskittämään se meidän innovaatiovoiman niihin, mitkä on niin kuin hyviä kannattavia teknologiasovelluskohteita. Näetkö sä, että toi on vähän semmoinen arvovalinta, että halutaanko me maksimoida siitä tekoälystä saadut taloudelliset hyödyt vai halutaanko me ohjata niin kuin esimerkiksi tekoälyllä ja muulla teknologialla meidän yhteiskuntakehitystä sellaiseen suuntaan, mihin me halutaan, vai onko nuo ylipäätänsä edes poissulkevia asioita?
ei ne täysin ole poissulkevia. Tällä hetkellä se keskustelu on vähän sitä jotenkin, että joko me valitaan raha tai me valitaan jotakin muuta, mutta ei ne kyllä niin kuin oikeastaan suoraan ole poissulkevia. Me voitaisiin ihan hyvin kehittää liiketoimintamalleja, jotka kannattaa myös silloin, kun ne on eettisiä ja kestäviä. Mutta tällä hetkellä meillä ei vaan ole niitä vielä. Ja me tehdään sitä työtä koko ajan siihen suuntaan, että se saataisiin uudistettua niitä arvonluonnin malleja. Se voi olla, että ne kaikista niin kuin maksimaalisimmat hyödyt, mitkä nojaa tällä hetkellä siihen, että me voidaan riistää massoilta dataa tai riistää ihmisiltä ja riistää planeetalta, niin ehkä sellaiset voi olla, että ei ole siinä kohtaa mahdollisia, mutta miksi meillä ei silloin niin kuin mitään sellaista moraalista perustetta, että miksi jonkun pitäisi saada riistää ihmisiä ja yhteiskuntaa maksimoidakseen oman voittonsa. Ihmiset voi elää hyvää elämää ja löytää vaurautta ja muuta ilman, että meidän täytyy nojata sillä tämmöiseen niin kuin massa extractioniin. Niin. Se on vähän harmi, että se on niin jotenkin jakautunut se keskustelu, kun me voitaisiin ihan hyvin kohdentaa se niin kuin meidän innovaatiovoima niihin malleihin, joilla tuodaan sekä taloudellista hyötyä että yhteiskunnallista ja inhimillistä hyötyä. Joo, eli jos summaisin, niin nämä ei missään nimessä ole poissulkevia asioita, taloudellinen ja yhteiskunnallinen hyöty. Joo, ei ole. Ne on enemmänkin just linkittyneitä. Ja silloin kun me nähdään ne linkit myös, että miten ne niinku tukee toisiaan, niin silloin me saadaan kaikista parasta lopputulemaa. Että nyt meillä on vähän niin kuin se talous ja bisnes jotenkin erillään muusta yhteiskunnasta, tai ainakin mitä ajatellaan erillään, vaikka ne on tosi niin kuin vahvasti linkittyneitä keskenään, että ne ei elä eri universumeissa tai eri ulottuvuuksissa, vaan ja pitäisi enemmänkin nähdä tämä yhteiskunta jotenkin semmoisena kokonaisuutena, että ne eri instituutiot, oli ne taloudellisia, oli ne poliittisia, oli ne ihan meidän yhteisöitä, niin kaikki ne kuitenkin pelaa tässä samassa planetaarisessa järjestelmässä, tällä samalla maapallolla. Ja. Ei ne jotenkin toisistaan niin erillisiä, mitä helposti ajatellaan. Joo. Miten sä ajattelit, että bisnestä ja talouselämää voisi tuoda lähemmäs, jos ne on nyt tällä hetkellä vähän siiloutuneita? Se on hyvä kysymys. Mun mielestä niin kun omassa työssä musta tuntuu, että se ihan, että me tuodaan sitä niin kun eettistä harkintaa sinne osaksi sitä tekoälykehitystä, niin se jo auttaa niin kun herättää niitä yhteyksiä ja näkee niitä, että aivan meillä on totta, että tämä on se meidän konteksti, missä me toimitaan ja tällaisia meidän vaikutukset on, kun me kehitetään teknologiaa ja vaikka tuntuu, että joskus yksittäiselle järjestelmälle ei olisi ehkä niin isoja vaikutuksia, mutta sitten me voidaan nähdä se paremmin se kokonaisuus, että jos me otetaan vaikka käyttöön OpenAI-teknologiat, niin mikä se on se bisnes, mitä me silloin tuetaan. Tai aivan siellä on pitkä tuotantoketju pohjalla, jossa on käytetään työvoimaa, jolla ei aina makseta ihan asianmukaisesti, ja niiden työolot ei välttämättä ole aina kohtuulliset. Että siellä on paljon aika traagisia kohtaloita siellä, jotka vaikka dataa luokittelee. Sekin on taas sitten edellytys sille, että meillä voi olla tällaisia tekoälyratkaisuja. Tai sitten ne vaikka, jos miettii taiteilijoita tai muita luovien alojen ammattilaisia, joiden materiaalia on käytetty vaikka tekoälyn koulutukseen. Kyllähän OpenAI on itsekin myöntänyt, että ei nämä mallit olisi mahdollisia, jos me ei voitaisi käyttää kaikkea tätä dataa. Ja sekin on hyvin sitten eettinen kysymys siinä kohtaa, että onko se oikein, että niiden ihmisten työllä OpenAI tuottaa rahaa omistajilleen ilman, että nämä materiaalin tuottajat sitten saa sitä korvausta. Joo. Ja mä en muista, mistä kysymyksestä tämä lähti tämä, niin me voidaan tuoda lähemmäs bisnestä ja yhteiskuntaa. Et ehkä tämä on niinku semmoinen väylä. Sillä me niinku pystytään jotenkin näkemään sitä, että aivan nämä vaikutukset on aika monen suuntaisia. Ja just sillä, että se keskustelu me sitten mietitään myös niitä positiivisia vaikutuksia, eikä lähdetä niinku tavallaan syyllistämään ketään osapuolta, että nähdään jotenkin semmoisena se nimenomaan sen yhteistyön kautta, että niin me pelataan tähän samaa niin kuin maalia kohti, että me halutaan kaikki, että ihmiset voi hyvin ja me halutaan kehittää yhteiskuntaa ja semmoista, missä kaikkien on hyvä olla ja elää hyvää elämää. Kyllä. Hypätään mun mielestä kaikista mielenkiintoisimpaan aiheeseen. Sä oot kirjoittanut The Gradientille artikkelin, jossa tarkastelet tekoälyn vaikutuksia demokratiaan. Ja tää on mun mielestä todella mielenkiintoinen aihe, erityisesti se kulma, miten tekoäly muuttaa tätä kansan käsitettä, eli demoksen käsitettä. Joo. Ja yhteiskunnallisia valtarakenteita.
tämä on ilmeisesti hieman realistisempi, jos voi sanoa uhkakuva, kuin se Terminator-skenaario. Onko näin? No kyllä se ainakin näkisin, että on paljon realistisempi ja ihan senkin takia, että niitä vaikutuksia nähdään jo nyt. Että toi artikkeli oli muistaakseni 2022, eli muutama vuosi sitten, kun mä kirjoitin sen, ja silloin oli jo niin kuin nähtävissä sitä, että tällaisia vaikutuksia voi tekoälyllä olla. Et silloin ei vielä hirveästi puhuttu edes generatiivisesta tekoälystä, että se oli aika paljon vielä sitä kuitenkin niitä perinteisempiä algoritmeja, joita silloin oli eniten pinnalla. Nyt sen jälkeen huomaa, että ne ilmiöt, mitä silloin oli nähtävissä, enemmänkin mikä oli enemmän ehkä vielä sellaista spekulaatiota, näin voi käydä, jos emme reagoi, niin monia niistä niin kuin on sitten kuitenkin jo selvästi lähtenyt toteutuu. Että jos miettii vaikka sitä vallan siirtymistä, että nyt on ollut tosi hyvin niin kuin näkyvissä etenkin tuolla Yhdysvalloissa se, että miten digitaalinen valta on vaikuttanut vaikka muskin kautta politiikkaan ja sitä kautta hyvin laajasti ihmisten elämään. Oliko ollut joku kulma, mihin sä haluaisit sukeltaa tarkemmin? No ehkä jos voitaisiin avata hieman tuota sun artikkelia lisää, että mitä toi käytännössä tarkoittaa sitä, että tekoäly muuttaa kansan käsitettä ja yhteiskunnan valtarakenteita. Joo. No se on niin kuin se perusajatus, mistä se lähti mulla liikkeelle, niin on se, että demokratiassa kuitenkin ylin vallankäyttäjä on kansalaiset. Eli periaatteessa kaiken niin kuin yhteisen päätöksenteon, missä me päätetään ihmisten elämään vaikuttavista asioista, niin se niiden legitimiteetti perustuu sille, että esimerkiksi valtiovallassa se, että kansalaiset päättää edustajat sinne ja pystyy vaikuttamaan niihin asioihin, että miten se tapahtuu, miten meidän elämää ohjaavat rakenteet määritellään, miten lainsäädäntö määritellään ja niin edespäin. Niin tässä tekoälykontekstissa se, että meillä on algoritmeja, jotka ohjaa esimerkiksi julkisen vallan päätöksiä, niin voi ohjata hyvinkin merkittävästi ihmisten elämään vaikuttavia päätöksiä. Niin se, että ne algoritmit, se logiikka, millä ne päätökset sitten tehdään, vaikka sitä itse päätöstä ei edes tehtäisi täysin tekoälyllä, mutta että se avustaa jo siinä, antaa esimerkiksi taustatietoa, antaa suosituksia päätösten tekijöille, niin se ohjaa sitä päätöksentekoa. Ja ne algoritmit ei perustu siihen, että me oltaisiin demokraattisesti katsottu, että millä perusteella, millaiset painotukset siellä pitää olla sillä algoritmilla, että se tulee niihin lopputuloksiin, mihin se tulee. Että silloin se valta käytännössä siitä siirtyy niiltä demokraattisilta instituutioilta sitten niille tekoälyä tai teknologiaa kehittäville yrityksille. Että siinä on hyvin niin kuin monia näkökulmia, joilla se sitten niin kuin haastaa tätä meidän perinteistä ajatusta siitä, että meillä on kansa, joka päättää. Ja myös sen takia, että tämä kansan käsite on yleensä hyvin niin kuin kansallinen. Meillä on Suomen kansa, meillä on niin kuin kansallisvaltioita, joissa sitä päätöksenteko tapahtuu. Mutta sitten kun meillä onkin näitä teknologioita, jotka on globaalisti käytössä, ei niin kuin Suomen valtiolla ole paljon sananvaltaa siihen Suomen kansalla, että miten vaikka ChatGPT:n algoritmit määritellään, miten siellä promptissa sanotaan, että mitä ChatGPT voi sanoa ja mitä se ei voi sanoa. Et eihän niitä määritellä demokraattisissa prosesseissa, vaikka niin kuin demokratiassa se olisi enemmänkin se suunta. Samoin se kansalaiskeskustelun ohjaaminen, se miten meidän poliittiseen mielipiteen muodostukseen vaikutetaan näiden esimerkiksi sosiaalisen median algoritmien kautta, niin se on samalla tavalla semmoinen niin kuin demokratiaan vaikuttava ulottuvuus. Ja tosi moni niin kuin näistä sit vaikuttaa siihen, että meillä onkin yhtäkkiä hyvin isoja vallankäyttäjiä, jotka ei ole demokraattisesti ohjattuja, vaan menee sen niin kuin bisneslogiikan mukaisesti. Joo. Mun oma ajatus vaikka tuosta sanasta kansahan on tosi sellainen, mitä toi Harari käytti kirjoissaan, onko se intersubjektiivinen, taisi ehkä olla se termi. Eli sehän on oikeastaan niin kuin meidän muodostama käsite jostain ihmisryhmästä. Ja esimerkiksi tämä kysymys, että kuuluuko joku ihmisryhmä kansaan vai ei, niin on mun mielestä todella vaikea sen takia, koska sille kansalle on hyvin vaikea piirtää mitään ääriviivoja. Ja mun mielestä ei välttämättä tarviskaan piirtää.
Mutta sitten tekoäly ja esimerkiksi tämä OpenAI, ChatGPT, ne on hyvin niin kuin globaaleja toimijoita, mitkä tavallaan rikkoo niitä veteen piirrettyjä viivoja. Onko se välttämättä huono asia? Joo, se on tosi mielenkiintoinen ajatus, että että tekoäly ei niin sanotusti katso valtion rajoja, niin voiko se niin kuin tuoda myös hyviä vaikutuksia mukanaan? Varmaan voisi, mutta nykyisellään jos se kehitys tapahtuu hyvin vahvasti kuitenkin sitten niin kuin vaikka Piilakson arvojen mukaisesti, niin silloin se ei kuitenkaan niin kuin toteuta sitä ajatusta siitä, että se toisi ihmisiä lähemmästä, että meillä olisikin yhtäkkiä joku globaali kansa. Jos ajattelee vaikka, että yhtäkkiä päätettäisiin, että OpenAI päättää, että me ruvetaan tekemään demokraattista tekoälyä ja me tehdään tästä niin kuin semmoinen, että kaikki saa vaikuttaa siihen, että miten se kehittyy ja näin, niin se ei vielä itsessään tavallaan riitä siihen, että meillä olisi siellä se demokraattisen instituutioiden niin kuin luomat mahdollisuudet. Et niin kauan kuin ne algoritmit perustuu siihen dataan, mitä meillä on nyt tästä nykymaailmasta, niin kauan ne sisältää semmoisia vinoomia. Et meillä on kuitenkin niin vahvoja epäoikeudenmukaisuuksia esimerkiksi vaikka globaalin pohjoisen ja etelän välillä, että vaikka me ajateltaan, että me näennäisesti annettaisiin kaikille mahdollisuus osallistua ja nähdä jotenkin koko maailma tekoälykontekstissa niin kuin yhtenäisenä kansana, niin sitten sen yhden kansan välillä kyllä on sitten jo niin isoja epäyhdenvertaisuuksia, että niiden jotenkin niin kuin poistaminen niistä tekoälymalleista, niin se on käytännössä mahdotonta, koska ne on niin rakenteellisia. Ja tekoälyn vahvuus kyllä nyt on se, että se tunnistaa sieltä niitä malleja ja ne niin puskee sieltä sitten hyvin vahvasti ulos. Me ei aina välttämättä oikein niin itsekään nähdä, että mistä ne niin kuin muodostuu ne mallit, mutta ne tekoäly, koska se hyvin niin kuin mallintaa kaiken erittäin mahdollisimman tehokkaasti ja luo niitä niin kuin säännönmukaisuuksia, korrelaatioita siellä ja toimii niin vahvasti juurikin sen mukaan. Se on niin kuin rakennettu sille se koko teknologia. Niin silloin ne säännönmukaisuudet, mitä meillä on tässä yhteiskunnassa, niin ne puskee sieltä esiin. Kyllä. Sehän ei se osaa niin kuin sanoa, että onko tämä säännönmukaisuus semmoinen, mitä me halutaan. Just näin. Ja jonkun verran me voidaan siihen vaikuttaa toki niin kuin vaikka generatiivisen tekoälyn kohdalla promptaamalla, että hei, me halutaan tällaisia, me ei haluta tällaisia niin kuin outputteja sieltä ulos. Tai me voidaan toki määritellä painotuksia algoritmeille, että miten me halutaan, mitä tässä kontekstissa halutaan, että se suosii, millä perusteella se diskriminaatio tehdään. Että eihän kaikki vinoomat ole haitallisia vinoomia, meillä voi olla hyviäkin vinoomia. Mutta se, että me saataisiin sieltä ne hyvät vinoomat, niin se on tutkitusti käytännössä mahdotonta silloin niin kuin saada oikeasti oikeudenmukaisia algoritmeja, jos meillä on rakenteellisesti vinoutunutta dataa. Ja tästä yksi tosi hyvä kirjasta keskustelee toi Josh Simons kirjassa. Onko se Algorithms for the People? Mikä sen kirjan nimi on? Taitaa olla. Niin hän keskustelee just siitä, ottaa tarkkaan käsittelyyn tämän Compass-algoritmi, joka Jenkeissä käytettiin niin kuin arvioimaan todennäköisyyksiä sille, että kuinka ihmiset uusiiko ne rikoksiaan vai ei. Ja sitä käytettiin sitten oikeuslaitoksissa määrittelemään tuomioiden pituuksia. Se ei tietenkään ollut aina ihan oikeudenmukainen. Mutta siitä käytiin pitkä keskustelu sitten sen kun ProPublica sitä lähti selvittämään tutkivan journalismin organisaatio ProPublica, niin he kun teki pitkän perustelun sille, että minkä takia nämä päätökset ei ole oikeudenmukaisia, koska ne antoi esimerkiksi tummaihoisille pidempiä tuomioita tai korkeampia riskiluokituksia. Useimmin luokitteli ne korkean riskin uusijoiksi verrattuna esimerkiksi valkoihoisiin. Niin ProPublica oli sitä mieltä, että no heidän oikeudenmukaisuuskäsityksen mukaan, että kun he katsoo niin kuin erilaisella niin kuin linssillä, että silloin ne itse asiassa on oikeudenmukaisia ne päätökset, kun katsoo, että siinä minimoidaan taas niin kuin eri oikeudenmukaisuuden, reiluuden haittoja. Että tavallaan niin kuin siinä oli kaksi vastakkaista näkökulmaa sille, että mikä on reilu algoritmi, minkälaiset tulokset on reiluja. Ja silloin, kun meillä on rakenteellisesti vinoutunutta dataa, niin me ei voida yhdistää näitä eri vinoomien poistomenetelmiä, koska silloin ne ei pelaa yhteen. Silloin pitää aina valita, että minkälaisen oikeudenmukaisuuskäsityksen mukaan mennään. Ja tässä nykysysteemissä silloin se periaatteessa on tämmöiset päätökset siitä, että no mikä on reilu tapa tuomita vaikka ihmisiä, ja sehän pitäisi todellakin olla niin kuin demokraattista päätöksentekoa demokratiassa.
Ja tässä tapauksessa se nyt on sitten se yritys, joka on kehittänyt sen algoritmin, joka päättää, että mikä se on se reiluuskäsitys, millä mennään. Ja se on just sitten näitä niin kuin, isoja ongelmia, mitkä haastaa. Eli me helposti ulkoistetaan tällaisia asioita, mitkä pitäisi käsitellä nimenomaan näissä demokraattisissa prosesseissa ja yhteiskunnallisessa keskustelussa näille yrityksille, mitkä tuottaa meille näitä tekoälyratkaisuja. Kyllä. Ja se on sitten kyllä niin kuin demokratian kannalta ongelmallista. Meillä ei ole mitään niin kuin sellaista taetta siitä, mitään niin kuin järjestelmää, joka varmistaisi, että ne päätökset tehdään silloin yhteisen edun mukaan, vaan lähtökohtaisesti yritykset kuitenkin toimii markkinalogiikan mukaan ja meidän ihanassa liberalistisessa kapitalismissa, joka ei aina sitten kuitenkaan pelaa yleisen edun hyväksi. Joo. Palataan tuohon The Gradient-artikkeliin. Sä mainitsit siinä sellaiseen platform socialism, eli alustasosialismin olevan yksi mahdollinen ratkaisu näihin tekoälyn yhteiskunnallisiin haasteisiin. Haluatko sä kertoa siitä vähän lisää? No joo, se on yksi niin kuin ajatus, minkä on toi James Muldoon, mitenkö hänen nimensä lausutaan? No, hän. James. James Muldoon. Sillä on semmoinen Platform Socialism-niminen kirjakin ja pari muutakin mielenkiintoista kirjaa. Mä en ole kovin syvällä itse sitä niin kuin teoriaa kahlannut läpi, mutta se perusajatus on siinä se, että kaiken teknologian ja sen niin kuin digitaalisen infrastruktuurin ei tarvitsisi olla yksityisesti omistettua, vaan meillä voisi olla tällaisia niin kuin vakaata, että meillä on sähkö on vaikka monessa kyllä jo paikassa yksityistetty, mutta on tällaisia niin kuin tiettyjä asioita, jotka on julkishallinnollisesti turvattuja, sosiaaliturvaa ja muuta, että niitä ei ole yksityistetty, terveydenhuoltoa ja tällaisia niin kuin yleishyödykkeitä, minkä nähdään, että ne on hyvä olla julkisessa omistuksessa, jotta me voidaan tarjota ihmisille perushyödykkeitä ehkä niin oikeudenmukaisesti. Jos nyt katsoo tässä sen oikeudenmukaisuuden linssin läpi, niin siinä on se ajatus, että esimerkiksi jos miettii sosiaalisen median näitä alustoja tai esimerkiksi vaikka Volttia ja muita tällaisia niin kuin alustoja, joiden kautta jotkut hankkii elantonsa niiden keikkatyön kautta. Niin jos niissä olisi niin kuin enemmän tällaista jaettua omistajuutta ja ne ei menisi samalla tavalla markkinalogiikan mukaisesti, niin me voitaisiin ehkä tehdä niistä sellaisia, että ne hyödyttäisi enemmän useampaa ihmistä ja ne olisi oikeudenmukaisempia ja ne olisi reilumpia. Se, että miten se käytännössä toteutuisi ja mikä olisi semmoinen niin kuin sopiva balanssi siinä kokonaisuudessa, niin se on toki kysymys, josta pitäisi sitten keskustella, että miltä se näyttää käytännössä. Siinä haastetaan se ajatus, että digitaaliset infrastruktuurit ja alustat on lähtökohtaisesti yksityisomisteisia ja ne lähtökohtaisesti tähtää niiden osakkeenomistajien tuottoon, vaikka ne tuottaa tämmöisiä yhteiskunnallisesti tärkeitä palveluita, kuten vaikka on meidän kommunikaation alustoja ja takaa joillekin esimerkiksi niiden elannon. Mä voisin kuvitella, että tuossa alustasosialismissa toi sana sosialismi on aika monelle semmoinen kirosana. Vaikka mä itse ajattelen samalla tavalla noista aatteista kuin teknologiasta, että eihän ne ole itsessään hyviä tai pahoja välttämättä. Missä määrin sä itse ajattelet, että valtion pitäisi puuttua näihin alustoihin? Missä menee se hyvän maun raja? Niin, no sekin riippuu tosi paljon alustasta. Musta tuntuu, että meillä niinku ehkä isoimpana niinku puuttuu tällä hetkellä se niinku yleisesti keskustelu siitä, että no mihin me haluttaisiin, että nämä digitaaliset alustat vaikka vie meidän yhteiskuntaa. Et mikä niiden rooli olisi silloin, jos meillä olisi niinku semmoinen yhteiskunta, missä me haluttaisiin elää. Jos se on niin, että me halutaan tarjota ihmisille enemmän mahdollisuuksia esimerkiksi tienata elantoon, jos miettii vaikka Volttia tai Airbnb, tämän tyyppisiä alustoja, niin miten ne toimisi sillä lailla, että ne edistää sitä, niin kuin ihan sitä, että meidän on helpompi vuokrata meidän omia asuntoja silloin, kun me itse tarvitaan ja tuoda sillä lailla siellä meille lisätuloja ja käyttää hyödyksi niin kuin niitä resursseja, mitä meillä on. Tai antaa sen mahdollisuus, että ihmiset voi tienata elantonsa niin kuin vaikka ruokalähetteenä tai näin. Mutta sitten ne lieveilmiöt, mitä niistä tulee, että tuottaako se, että voiko ihmiset oikeasti silloin tienata sen elantonsa esimerkiksi ruokalähetteinä sillä lailla, että
se on niin kuin eettisesti kestävää, jos se platformi rakennetaan silleen, että se käytännössä valvoo jokaista liikettä ja niin kuin rajoittaa jotenkin niiden ihmisten oikeuksia työntekijöinä, koska heillä on samanlaisia vaikka työntekijöiden oikeuksia tai muuta vastaavaa. Että sitten tämmöisten asioiden ohjaus on semmoista, missä me voitaisiin tehdä enemmän. Tai että nyt kun huomataan esimerkiksi vaikka Airbnbin tuomat ongelmat, että eihän se ole enää semmoinen, niin kuin, ei se tuota sitä ajatusta, millä se on myyty, että nyt me voidaan yhteisöllisesti niin kuin vuokrata meidän asuntoja ja niin kuin ihmiseltä ihmiselle, vaan se on kuitenkin yritysten niin kuin hyvin pitkälti pyörittämää. Se on vaikuttanut sit siihen, että kaupungeissa nousee vuokrat, että ihmiset ei enää voi asua niissä, kun siellä on pelkkiä Airbnbit, että eihän se niin kuin sitten enää niin kuin tuo sitä yhteisöllisyyden aspektia. Joo, kyllä. Et niin kuin niissä me pystyttäisiin paljon enemmän valtiona niin kuin reguloimaan. Et tässäkin niin kuin ehkä on se, että me ajatellaan, että valtio on joku niin kuin kasvoton vallankäyttäjä, joka niin kuin vastustaa tavallista, tai joka on niin kuin vastavoima jotenkin tavallisen ihmisen mahdollisuuksille tehdä ja meidän mahdollisuudelle saada innovaatiota, mutta ei se kuitenkaan niin kuin, ei sekään pidä paikkaansa, että me voidaan ihmisinä niin kuin vaikuttaa siihen, minkälaiseksi meidän regulaatio muodostuu ja sitä kautta myös sit säännellä niitä voimia, mitä meillä yhteiskunnassa on. Et kyllä mä näkisin, että sitä tarvittaisiin lisää. Joo. Eikö se tarkoita, että me ollaan sitten saman tien tiellä kommunismiin tai niin kuin sanoit, että varmasti monessa sosialismi voi olla siinä, että hetkinen, mitä tämä nyt niin kuin tarkoittaa. Mutta se on ihan meidän vaihtoehtojen. Oli niillä mitä nimiä tahansa, mitä ismejä tahansa, niin ne on niiden vaihtoehtojen kartoittamista, että miltä meidän maailma näyttäisi, jos meillä olisikin tämmöinen malli. Ei se nyt tarkoita, että meidän täytyy suoraan lähteä ajamaan nyt tämän tyyppistä ideologiaa tai toisen tyyppistä ideologiaa, mutta että ollaan niin kuin avoin niille vaihtoehdoille, minkälaisesta yhteiskunnassa me voitaisiin digitalisaation jälkeen elää ja missä me haluttaisiin elää ja oli sillä sitten minkä tahansa laisia leibeleitä. Joo, mä luulen, että tämä James tässä on valinnut tahallaan aika tommosen provosoivan nimen sille, koska jos jatketaan tuota autoanalogiaa, niin kukaan ei varmaan tänä maailman aikana nyt voisi väittää, että liikennesäännöt on kommunismia ja ne pitäisi lopettaa. Niin. Se olisi niin kuin ajatuksena ihan naurettavaa, että eihän mikään aate omista näitä sääntöjä, regulaatioita, vaan ne on niin kuin yleishyödyllisiä, näin mä itse kelaisin. Niin, ja kyllä tämä niin kuin meidän vahvaa niin kuin liberalismiin perustuva niin kuin markkinaideologia, tämä niin kuin kapitalistinen järjestelmä, mikä meillä nyt on, niin onhan sekin ideologia. Ja se on hyvin vahvasti tällä hetkellä dominoiva ajatus, ja monesti se ajatus siitä, että se on niin kuin eteenpäin vapautta, niin itse asiassa ei ole ihan niin perusteltu, miten sitä niin kuin usein myydään. Että se perustuu aika semmoisille niin kuin olettamuksille siitä, että kun kaikki saa tehdä mitä ne haluaa, niin silloin me ollaan vapaita. Vaikka monesti se, jos me rajoitetaan niin kuin näennäisesti yhdessä tilanteessa yksittäisen ihmisen vapauksia, niin itse asiassa se tarkoittaa paljon enemmän vapauksia meille yhteiskuntana. Jos ajatellaan vaikka jos näitä liikennesääntöjä, niin se, että me rajoitetaan jonkun mahdollisuutta ajaa niin kovaa kuin se haluaa, niin me lisätään suuremman osan ihmisistä vapautta. Liikkua turvallisesti, olla jäämättä auton alle. Just näin. Et samalla tavalla me voidaan miettiä myös niin kuin tekoälyn sääntelyä, teknologian sääntelyä, että miten se voisi. Mitkä on niitä vapauksia, miten me oikeasti halutaan edistää. Että onko se, että kaikki saa tehdä tekoälyä, mitä ne haluaa, tai kaikki saa kehittää minkälaista järjestelmää ne haluaa, vai että olisiko se kuitenkin se, että kaikki saisi elää niin kuin turvallisessa digitaalisessa ympäristössä esimerkiksi. Joo, kyllä. Hei, jotta tämä meidän keskustelu ei olisi niin synkkää ja hirveän negatiivispainotteista, niin sä mainitsit myös tässä artikkelissa, että tekoälyllä voisi olla demokratia ja yhteiskunnan kannalta ihan hirveästi mahdollisuuksia. Ja haluatko sä kertoa siitä hieman? Joo, se on tärkeä pointti, koska usein se keskustelu herkästi lähtee jotenkin just niin kuin nopeasti siihen, että no mitä ne on ne uhkakuvat, ja totta kai niitä pitää niin kuin miettiä, jotta me voidaan niiltä välttyä. Jotenkin tekoälykehityksen perustaminen sille, että hei, me voidaan itse asiassa edistää tällä hyviä asioita, niin se olisi hirveän tärkeää jotenkin niin kuin lähteä siitä niin kuin positiivisen arvon potentiaalista, että miten me voidaan itse asiassa parantaa asioita ja mitä me halutaan parantaa. Ja niin kuin demokratian näkökulmasta isoimpia ongelmia niin kuin isoissa demokratioissa on just se, että meidän on vaikea saada kaikkien ihmisten ääntä kuuluviin. Meidän on vaikea tuoda niitä ajatuksia silloin, kun meillä on paljon ihmisiä. Koko
yksi kokonainen niin kuin valtio. Kaikki kansalaiset ei voi tulla yhdessä samalle torille huutamaan heidän ajatuksiaan, mielipiteitään. Et tekoälyssä voisi olla potentiaalia sille, että me voitaisiin osallistaa enemmän ihmisiä. Me voidaan fasilitoida ehkä isompia keskusteluita tekoälyavustajisesti. Toki siihen liittyy sitten niinku haasteita, mitä meidän pitää ratkaista esimerkiksi näiden binoomien ja muiden näkökulmasta. Mutta siellä on sellaista potentiaalia, mitä ei olla vielä niinku riittävästi kahlattu. Ja samoin jos miettii tätä binoomia, niin me voitaisiin käyttää tekoälyä myös näiden rakenteellisten epäoikeudenmukaisuuksien korjaamiseen. Et me voitaisiin proaktiivisesti lähteä, että me voidaan kehitetäänkin sellaisia algoritmeja, jotka korjaa niitä binoomia, vaikka jossain rekrytoinnissa tai muussa vastaavassa, missä nämä binoomat usein nousee esiin. Et siellä on niinku semmoista potentiaalia, mitä ei olla nykyisellä. Et me keskitytään hirveästi siihen, että mitä ei saa tehdä ja mitkä on niinku ne minimivaatimukset sille, vaikka jos miettii jotain tekoälylainsäädäntöä, että mitkä on niinku minimivaatimukset, joita meidän pitää noudattaa. Mutta meillä ei ole mitään niinku sellaista, mikä ohjaisi niinku proaktiivisesti parantamaan nykytilannetta tekoälyn avulla. Et siellä on paljon tällaista hyvää, mitä jos me oltaisiin keskitytty paljon katsomaan niitä vaihtoehtoja, niin me oltaisiin ehkä kohdentu resursseja myös yhteiskunnallisesti aika hyviin käyttökohteisiin. Joo, toi oli erityisen kiinnostava toi mainitsit artikkelissa kuntatasossa päätöksentekoon osallistumiseen tai osallistamiseen. Ja just mitä sanoit, toi kansalaiskeskustelun fasilitoiminen tekoälyn kanssa. Ei tule konsulttina mieleen että ihan suorilta, että miten sitä lähtisi tekemään, mutta varmasti semmoinen asia, mitä kannattaa lähteä tutkimaan. Joo, ja niitä on niitä alustoja niin kuin mitä on jo vähän kokeiltu. Esimerkiksi se Polis-alusta on semmoinen, missä on niin kuin jo lähdetty katsoa, että miten tekoäly voisi auttaa siinä niin kuin ajatusten yhteen tuomisessa. Ja toki niissä on se iso kaviaatti siitä niin kuin binoomista ja mitä meidän pitää ratkoa, mutta sekin kaikki potentiaali kyllä kannattaisi katsoa. Mä en ole katsonut kelloa, mutta mä luulen, että meillä on kohta 45 minuuttia täynnä tässä. Joo. Rupee. Hienoa. Kiitos Salla. Tää oli tosi kiva jutella ja itse asiassa Salla oli tämän koko podcast-ajatuksen takana, että kun tutustuin Sallaan ja meillä oli itse asiassa tuossa 10 metrin päässä joku tosi hyvä kahvikeskustelu ja mä mietin, että tämä on niin mielenkiintoinen, että tässä voisi tehdä jonkun podcasti. Joo. Että kiitos siitä, kun pääsit toistamaan ehkä vähän näitä samoja asioita. Kiitos. Mikrofoniin. Kiitos itsellesi. Tämä oli hyvä tämmöinen jotenkin niinku taas herätellä vähän ajatuksia näiltä alueilta. Ja nämä on jotenkin niin semmoisia moniulotteisia kysymyksiä, että se on aina vähän se, että mihin suuntaan se ajatus lähtee liikkumaan, mutta toivottavasti tästä tuli jotakin semmoisia ajatuksen kipinöitä, mihin lähtee sitten syventämään. Joo, ei siinä. Mä pistän linkkejä Sallan artikkeleihin ja kiitän kuuntelusta. Mä en tiedä, miten nämä podcastit pitäisi lopettaa. Heippa!